Tänään me käsitellään sellaista aihetta, mitä monet ihmiset, kun ne lukee Raamattua, ne huomaa siellä, että täällä on näiden neljän evankeliumin välillä, siellä on eroja. Esimerkiksi tällainen ero, että onko siellä Jeesuksen tyhjän haudan luona, niin onko siellä kaksi enkeliä nyt vai yksi. Ja tällaiset erot saa sitten jotkut ihmiset miettimään, että hei, että onko tämä luotettava nyt tämä Raamattu? Että onko nämä jotenkin ristiriidassa nyt sitten nämä evankeliumit, kun siellä on tällaisia eroja, kaikki tietää, että siellä on eroja, mutta onko ne ristiriitoja oikein niin kuin tällaisia kunnollisia, ja sitten ne saa monia epäilemään Raamatun totuutta. Niin tänään me katsotaan nyt sitten tätä kysymystä, onko, mitä nämä erot evankeliumien välillä, mitä se tarkoittaa ja ei tarkoita. Ja tähän liittyy, kun me mietitään tätä asiaa, niin liittyy varsinkin se tyylilaji, että minkälaisia nämä evankeliumit on. Eli nykytutkimus, Raamatun tutkimus, niin on todennut, tai enemmistö tutkijoista ajattelee, että ne on tällaisia kreikkalais-roomalaisia elämäkertoja. Se tyylilaji on sellainen. Se on kirjoitettu samalla tavalla kuin sen ajan, Jeesuksen, Paavalin ajan, kreikkalais-roomalaiset elämäkerrat. Niin sanottu bios-kirjallisuus. Ja sieltä meillä on säilynyt niitä monia. Esimerkiksi Plutarkhokselta meillä on säilynyt 50 tällaista elämäkertaa niin kuin Julius Caesarista ja monista mahtimiehistä. Ja tässä on viime vuosina yksi sellainen tutkija kuin Michael Kona on tutkinut esimerkiksi sitten näitä eroja evankeliumien välillä. Ja se on nyt katsonut sitten verrannut Plutarkhokselta, kun on 50 sellaista elämäkertaa, ja sitten hän on verrannut niitä nyt sitten evankeliumeihin. Eli Plutarkhoksen, kun hän kertoo nyt sitten jonkun elämän, vaikka Krassuksen elämästä, se on toisessa elämäkerrassa. Ja sitten jossain toisessa elämäkerrassa, niin hän puhuu siitä samasta asiasta. Niin katsoo, että siellä onkin tällaisia eroja myös näiden kertomusten välillä. Sama kirjoittaja, Plutarkhos, ja sitten se kirjoittaa kahdessa elämäkerrassa, eri elämäkerrassa sitten, hiukan eri tavalla. Ja hän sitten luki kaikki tämä Michael Kona läpi nämä Plutarkhoksen sitten elämäkerrat, ja sitten vertasi Raamattua siihen, Uutta testamenttia näitä evankeliumeita. Ja hän huomasi, että Plutarkhoksella on kolme tällaista tekniikkaa, minkälaisia se käyttää nyt sitten, tai mitkä selittää niitä eroja, mitä on sitten siellä Plutarkhoksella näiden eri elämäkertojen välillä. Ja nyt me katsotaan, että löytyykö Uudesta testamentista evankeliumien välillä tällaisia samankaltaisia eroja nyt sitten. Ja jos ne onkin ihan sellaisia samankaltaisia kuin siellä Plutarkhoksella, niin nehän sopisi sitten aika hyvin sen tyylilajin sisään, että nämä ei näytäkään nyt sitten kovin niin kuin virheiltä tai tällaisilta vääristelyiltä, vaan ne olisi ihan sen ajan niin kuin elämäkerta tyylille, tälle genrelle niin kuin tyypillisiä tapoja ilmaista asioita. Niin katsotaan täältä kolme tällaista tekniikkaa, mitä näkyy Plutarkhoksella. Eli ensimmäinen on tällainen ajantiivistys. Eli siellä nyt sitten tämä tarkoittaa sitä, että kirjoittaja, nyt sitten vaikka Plutarkhos tässä tapauksessa, niin kuvaa jonkun tapahtuman niin, että kuin siinä olisi kestänyt lyhyemmän aikaa ajantiivistys, kuin siinä oikeasti meni, vaikka se tietää itse toisessa elämäkerrassaan kirjoittaa, että siinä onkin mennyt vähän pidempi aika. Otetaan esimerkki tästä Plutarkhoksen kirjoituksesta. Mä annan aluksi Plutarkhokselta esimerkki, ja sitten mä annan esimerkki evankeliumista. Eli Katon elämäkerrassa, niin siellä on tällainen yksityiskohtaisin kuvaus Katon elämään liittyvistä jutuista. Siellä Krassus ja Pompeius, tällaisia mahtimiehiä, ne ehdottaa kahta eri lakia vuonna 59 ennen Kristusta. Ensimmäinen laki tammikuussa ja toinen laki ehdotetaan, että siitä olisi laki niin huhtikuussa 59 ennen Kristusta. Eli Katon elämäkerrassa näin. Mutta nyt sitten Krassuksen ja Pompeiuksen elämäkerros, sama kirjoittaja Plutarkhos, niin sitten tiivistääkin sen ajan sillä tavalla, että ihan kun nämä kaksi lakia, mitkä on ehdotettu, joskin vain yksi laki. Se kertoo sen sillä, että se tiivistää ajan, että hei, että se on yksi ja sama laki, joka niin kuin ehdotetaan samalla kertaa. Katon elämäkerrassa hän kertoo sen tarkemmin, sitten taas Krassuksen ja Pompeiuksen, niin hän tiivistääkin sen ajan siellä. Eli tällaisia esimerkkejä löytyy Plutarkhokselta paljon. Katsotaan nyt, että löytyykö evankeliumista tällaista ajantiivistystä nyt sitten. Niin hyvä esimerkki siitä olisi tämä Jairuksen tyttären herättäminen, mikä löytyy meillä Matteus 9 ja sitten Markus 5. Niin Matteus 9, Jairus pyytää nyt Jeesusta herättämään hänen kuolleen tyttärensä kuolleesta.
Ja sitten Jeesus menee ja herättää tytön kuolleesta. Tämä on siis Matteuksen evankeliumissa. Tyttö on siis jo kuollut, kun menee pyytämään, että voisitko herättää kuolleesta. Taas Markus vitosessa, niin Jairus pyytää nyt sitten Jeesusta, että hei, tuu parantaa mun pahasti sairas tyttäreni. Kun ne on matkalla nyt sitten sinne, Jeesus lähtee parantamaan, sitten tuleekin raportti siitä, että tyttö onkin kuollut. No, ne menee sinne sitten paikkaan, missä tyttö on, ja Jeesus parantaa sen siellä. Eli tässä toisessa taas nyt sitten niin on tiivistetty aika. Eli Matteus on tiivistänyt tämän jutun, kertonut vaan sen, jättänyt sen välivaiheen pois siitä. Samalla tavalla kuin Plutarkos tekee nyt sitten näissä eri elämänkerroissa. Eli hyvin samankaltaista ajantiivistystä löytyy sitten myös evankeliumista. Otetaan toinen esimerkki vielä ajantiivistyksestä. Tämä kuuluisa kohtaus viikunapuun kiroamisesta. Se löytyy Matteus 21 ja sitten Markus 11. Matteus 21, niin siellä Matteus kuvaa tämän, että Jeesus kiroaa viinipuun. Ja sitten saman tien, siinä me oikein sanotaan tekstissä vielä, että saman tien sitten se kuivuu vaan se. Ja ne on silleen, että oho, kato, se kirosit sen viinipuun ja nyt se on sitten kuihtuneena siinä. Mutta Markus taas se kuvaakin sen kaksivaiheisena. Jeesus kiroaa siellä viinipuun, sitten ne käy siellä temppelissä välissä, ja Jeesus puhdistaa temppeli, ne tulee takaisin pois Jerusalemista, ja seuraavana päivänä, kun ne lähtee Jerusalemiin, niin sitten siellä ne huomaakin, että hei, että tämä viinipuu onkin nyt sitten kuihtunut. Eli tässä taas tapahtuu ihan sama juttu, aika on tiivistetty Matteuksessa. Matteus kyllä tietää, että siinä oli niin vaiheita. Se kertoo sen vaan niin kuin lyhyempänä, tiivistetympänä, samalla tavalla kuin Plutarkos. Toinen tällainen tekniikka, mitä nyt sitten näkyy ton ajan elämäkertakirjoissa, elämäkerroissa, eli Plutarkoksella, niin on tällainen niin sanottu siirto. Eli määritelmä tälle olisi se, että kirjoittaja, nyt Plutarkos, siirtää jonkun teon, minkä joku toinen henkilö on tehnyt, niin siirtääkin sen toisen ihmisen tekemäksi. Vaikka se tietää, että hei, että oikeasti tämä toinen kaveri teki sen. Niin katsotaan, löytyykö tällaista sitten kanssa. Katsotaan yksi esimerkki Plutarkokselta ja katsotaan, löytyykö evankeliumista sitten tällaisia. Eli taas mennään Katon elämäkertaan. Niin siellä Pompeius lähettää nyt puolustuspuheen Plankuksen oikeudenkäynti. Plankus on hänen ystävänsä ja hän lähettää puolustuspuheen sinne. Ja sitten hänen lähettiläänsä sen ajan sääntöjen mukaisesti niin nyt sitten lukee sitten sen puolustuspuheen siellä Plankuksen oikeudenkäynnissä. Eli Pompeius ei mene itse sinne. Mutta huomaa, Pompeiuksen elämäkerrassa nyt sitten, sama kirjoittaja Plutarkos taas, niin hän sanoi, että Pompeius itse esittääkin sen puolustuspuheen siellä Plankuksen oikeudenkäynnissä. Ja tässähän voisi ihminen sanoa, kun lukee nämä Plutarkoksen, että hei, no onko täällä hirveän suuri ristiriita nyt sitten näiden kahden välillä? Ei, vaan toisessa siirtää vaan sen tekemisen sille toiselle henkilölle. Pompeius lähetti sen oikeasti sen lähettiläänsä kertomaan siellä Plankuksen oikeudenkäynnissä. Toisessa Pompeiuksen elämäkerrassa se haluaa ehkä vaan painottaa justiinsa, että no onhan se Pompeiukselta itseltään, niin se nyt kuvaa sen sitten itse puhumassa sitten sen myös siellä oikeudenkäynnissä. Siirtoa löytyy myös evankeliumista tätä samaa tekniikkaa. Eli sadan päämiehen palvelijan parantaminen esimerkiksi löytyy Luukas 7 ja Matteus 8. Ja siellä Luukas 7, niin tämä sadan päämies lähettää juutalaisia vanhimpia ja palvelijoitaan Jeesuksen luokse. Ja pyytää, että Jeesus tulisi parantamaan niin kuin tämän palvelijan. Ja sitten Jeesus parantaa sen palvelijan tapaamatta edes sitä sadan päämiestä. Se ei edes näe sitä. Matteus 8 taas, niin Jeesus itse kohtaa sen sadan päämiehen. Jeesus ja sadan päämies onkin tekemisissä suoraan niin kuin Matteuksen mukaan. Ja Jeesus parantaa sitten sen palvelijan silleen, että se sadan päämies on siinä paikalla, se on siinä läsnä. Eli huomataan, siirto on tässä kanssa tapahtunut. Nyt Jeesus ja sadan päämies on itse siellä, toisessa sadan päämies oli siirtänyt, niin oli, tai oli lähettänyt toisia ihmisiä sinne. Niin näin Plutarkoksella. Löytyykö tätä jotain tekemistä nyt siirrettynä toiselle henkilölle evankeliumista, niin löytyy kyllä. Eli tämä Jaakobin ja Johanneksen pyyntö Jeesukselle, että he saisi istua hänen oikealla ja vasemmalla puolellaan sitten hänen tulevassa valtakunnassaan, niin Matteus 20 löytyy tämä ja Markus 10. Ja Matteus 20, niin siellä onkin Jaakobin ja Johanneksen äiti, joka pyytää, että hei Jeesus, voisiko mun pojat istua oikealla ja vasemmalla puolella sitten sun tulevassa valtakunnassa. Okei. Markus 10 taas onkin nyt sitten, äiti ei mainita ollenkaan,
Jaakob ja Johannes pyytää, että hei, saataisiko me istua oikealla ja vasemmalla puolella. Tietysti, miten se on alun perin ollut? Mahdollisesti justiinsa silleen, että se on ollut, että Jaakobin ja Johanneksen äiti on oikeasti pyytänyt, mutta sitten Markus on kirjoittanut, että no hei, pistetään jo Jaakob ja Johannes pyytämään, koska ne sitten pyysi, vaikka se ties vaikka, että ne äiti oli pyytänyt sitten, että ehkä pojat oli pyytänyt sitten äiti, että voisitko käydä äiti kysyä Jeesukselta, saataisiko me nämä kunniapaikat. Niin siinä kanssa siirretään toiselle henkilölle tämä teko ihan ton ajan elämänkertakirjallisuudelle tyypillisellä tavalla. Eli me ollaan katsottu kaksi näistä tekniikoista, mitä Plutarkos käyttää. Otetaan kolmas vielä. Ja ehkä eniten käytetty näistä Plutarkoksen tekniikoista, millä se sitten, mistä nämä erot johtuu vaikka Plutarkoksen eri elämänkertojen välillä. Ja tämä on nyt jonkun henkilön korostus. Enkuksi tästä on hyvä nimi, niin kuin spotlighting, eli pistetään niin kuin valokiila johonkin henkilöön sillä tavalla, että ei kerrotakaan niistä muista tyypeistä, ketä oli siinä paikalla siinä tilanteessa, vaan kerrotaankin vaan yhdestä. Pistetään se valokiila häneen sille, että muut ei näykään edes. Niin katsotaan Plutarkossa taas esimerkki. Eli nyt sitten Kikeron elämänkerrassa, niin siellä Plutarkos kertoo, että Kataliina aikoo tehdä vallankaappauksen, tämä 63 ennen Kristusta tämä tapahtuma. Ja sitten Plutarkos kertoo siitä, että kolme miestä, Crassus, Matellus ja Marcellus, ne tulee Kikeron luokse yöllä ja varoittaa tästä, että hei, Kataliina aikoo tehdä tällaisen vallankaappauksen. Mutta nyt sitten Crassuksen elämäkerrassa, Plutarkos, sama kirjoittaja edelleen, niin se sanookin silleen, että kertoo samasta tapahtumasta, mutta mainitsee vain Crassuksen, että se tulee sinne. Totta kai Crassuksen elämäkerrassa, niin se pistää valokiila niin vahvasti Crassukseen, että se ei sitten mainitse Matellusta ja Marcellusta ollenkaan. Tämä on ihan normaali tapa sen ajan elämäkerrassa. Korostusta löytyy evankeliumeissa kanssa tosi paljon, että korostetaan jotain henkilöä sitten niin paljon, että sitten ei mainitakaan niitä toisia, vaikka ketä tiedetään, että oli paikalla. Eli kuinka monta esimerkiksi tällaista enkeliä oli haudalla, niin kuin mä tässä videon alussa sanoin, että monet ihmiset pitää tätä sellaisena tosi suurena erona, joka haastaa sitten Raamatun niin kuin luotettavuutta heidän mielestään. No, Matteus ja Markus sanoivat, että siellä oli yksi enkeli Jeesuksen tyhjällä haudalla. Taas Luukas ja Johannes mainitsivat, että oli kaksi. Ihan samanlainen juttu kuin tässä Plutarkoksella aikaisemmin. Mainitaanko Crassus vai mainitaanko kaksi muutakin tyyppiä? Riippuu, mistä elämänkerrasta on kyse. Sama täällä missä evankeliumissa, niin ne jotkut mainitsee ne molemmat, ketkä oli paikalla. Pari mainitsee vaan sen toisen niistä. Ehkä sen takia, että se toinen enkeleistä puhui vaikka siinä vaan. Kuinka monta naista sitten tuli Jeesuksen haudalle esimerkiksi. Tämä on toinen ero kanssa. Siellä on Matteuksessa, Markuksessa ja Luukkaassa näissä evankeliumissa sanotaan, että monta naista tuli. Sitten luetellaan niitä nimiä ja siellä on useampia naisia sitten. Johanneksen evankeliumissa mainitaan vain yksi, Maria Magdalena, koska hän on siinä tärkeässä roolissa, jolle Jeesus sitten ilmestyy ylösnousseena sen jälkeen. Sama juttu. Korostetaan jotakin ihmistä niin paljon, että ei sitten kerrota niistä muista, ketä on siinä paikalla. Tai kuka juoksi haudalle? Oliko se niin kuin Luukkaassa Pietari? Vai oliko se sitten niin kuin Johanneksen evankeliumissa Pietari ja sitten Johannes, tämä niin kuin opetuslapsi, jota Jeesus rakasti? Se on mun mielestä hauska siinä, kun se Johanneksessa kerrotaan, että opetuslapsi, jota Jeesus rakasti, niin se sitten oli vähän nopeampi kuin Pietari. Se ehti haudalle vähän enemmän. Johanneksen oma kätistä kerrontaa siellä varmaan juoksukissa. Minä voitin. Joo, Pietari hävisi. Tuoma, tässä on niin kuin korostusta evankeliumissa kanssa. Miksi me ollaan käyty tänään näitä kolmea tekniikkaa tässä nyt läpi, eli siis tätä korostusta ja nyt sitten tätä siirtoa ja sitten tätä ajan tiivistystä? Ne oli normaaleja tekniikoita sen ajan elämänkerroissa, niin kuin me nähdään Plutarkoksen elämäkerroista, joita meillä on säilynyt 50. Me tutkitaan niitä tarkasti, me huomataan, että ihan samankaltaisia kuin evankeliumeissa, niin on tällaisia eroja. Mutta ne on ihan normaaleja asioita sen ajan elämäkertakirjallisuudessa. Nykystandardi sille, mitä voidaan, kuinka tarkasti pitää kertoa sitten elämäkerrassa, josta ihmiset on eri. Mutta me ei saada tätä meidän päässä olevaa niin kuin 1900-luvun tai 2000-luvun elämäkertakriteeriä soveltaa sinne ensimmäisen vuosisana evankeliumiin, koska sitten me tulkitaan niitä väärin. Me otetaan sellainen kriteeri, joka ei niillä ollut. Mutta jos me katsotaan evankeliumia sellaisella tavalla,
kuten esimerkiksi Plutarkos olisi kirjoittanut omia, tai kirjoittikin omia elämäkertoja, silloin me huomataan, että Raamattu tekee ihan samanlaisia asioita. Nämä suuri osa näistä eroista niin selittyy ihan näillä kolmella tekniikalla jo. Voidaan toisessa videossa joskus käydä sitten lisää näitä tekniikoita, mutta nämä on sellaisia keskeisiä mun mielestä, mitkä selittää sitä, että evankeliumissa on eroja. Kaikki tietää sen, mutta mä uskon, että ne ei todellakaan haasta sitä Raamatun luotettavuutta. Raamattu on edelleen luotettava, vaikka evankeliumissa on eroja.